Moikka, mä oon Anniina Parkkinen. Moikka, mä oon Taru Lahti Liukkonen. Me ollaan just nyt valmistautumassa perjantaina alkaviin MM-kisoihin Hampurissa. Meillä on ollut nyt hyvä valmistautuminen, että viime turnauksesta, Ostravasta, neljän tähden turnauksesta saatiin hieno viidessiä. Ja nyt ollaan sitten oltu viimeiset 3 viikkoa täällä Suomessa. Pikkasen on ollut pieniä loukkaantumisia ja sairastelua, mutta kaiken kaikkiaan on mennyt tosi hyvin. Meidän MM-kisojen alkulohkossa on ykkössijoitettuna Brasilia, me ollaan toisena, kolmantena on Slovakia ja neljäntenä Meksiko. Ja perjantaina meidän MM-kisaurakka alkaa Slovakiaa vastaan, joka on esittänyt todella vahvoja otteita ja voittanut muun muassa Itä-Peemassa tämän Brasilian, kuka on meidän kanssa samassa lohkossa. Me treenattiin Slovakian kanssa Teneriffan treenileirillä maaliskuussa jonkun verran ja pelattiin muutamia harjoituseriä ja ne oli tosi tasaisia. Et toisena päivänä me voitettiin ja toisena päivänä he voitti. Et varmasti tulossa kova peli heti avausmatsi. Toisena maanantaina toisena vastustajana on Meksiko. Ja Meksikosta meillä ei ole vielä niin paljon tietoa, että he on jonkun verran kiertänyt, mutta me ei olla niitä heidän peliä vielä kauheasti katsottu. Sitten tiistaina lohkon viimeinen peli on Brasiliaa vastaan, joka on aina kova. Brasilia on, heillä on tosi laaja taso, joten on tulossa kova peli, mutta me luotetaan kyllä omaan vahvaan suorittamiseen. Se, millä me lähdetään haastamaan meidän vastustajia, niin aluksi lähdetään kovalla syötöllä. Sillä koitetaan saada vastustajan peliä rikki. Samoin meillä on hyvä vastaanotto ja passi, josta sitten pystytään rakentamaan hyvää omaa hyökkäystä. Ja se, että taistellaan jokainen pallo aina kerrallaan loppuun, niin mun mielestä ne on meidän vahvuuksia noissa kisoissa. Realistinen tavoite on toki, että päästään lohkosta jatkoon, ja se on ensisijainen tavoite. Ja kyllä me totta kai me halutaan voittaa mahdollisimman monta peliä, ja siihen on mahdollisuudet, mutta me ei mietitä turnausta voittojen kautta, vaan sitä, että me mennään kentälle nauttia tekemään omia vahvoja hyviä suorituksia ja pelaamaan ennen kaikkea yhdessä.